sitten oikein kiltisti, niin isi kertoo sulle taas sadun. Minkä sadun? Koitapa sä arvata. En mä arvais kuitiskaan. No hyvänen aika. Punahilkasta ja susi hukkasta. Ai, et olis kyllä mitenkään voinut arvata. Olipa hyvä, että muistutit. Mulla jäikin viimeksi kesken susikysymys kokonaisuudessa. Tarkoitan kauppapoliittisesti. Siis voidaanhan katsoa, että susi sinänsä on arvoton, mutta suden nälkä parkittuna ja atelier käsiteltynä esimerkiksi viime vuonna Brysselin messuilla aiheutti Suomen bruttotuloon 0,2 promillen nousun. Katso, kun isi kertoo, katso, sanun, kun katso, isinkin pitää mennä nyt nukkumaan aikaisen, kun huomenna pitää lähteä taas töihin. Vai? Niin se olipa mä tiedän, mitä työ on. No mitä? Se on sitä, kun sä lähdet aamulla salkkukädessä ja tulet seuraavana aamuna salkkukädessä ja sitten rupeat palttoon päälle nukkumaan. Kuule, äiti vetää aina peiton sun päälle ja sanoo, että siinä se on taas meidän isi töissä. Sanoko äiti noin? Joo. Ja nyt mä tiedänkin, missä sä oot töissä. No missä? Sä oot lehdenjakaja. Miten niin? Äiti sanoo aina, että saat katsoa, kumpi rajattaa estes eteisalattialle, isi vai aamulehti. Kuule, ei äiti sentään. Kyllä, ja äiti vetää aika mukavasti fyrkkaa sinulla. Ei minulla, vaan minulta. Ei vaan kun sinulla, se jää vetoa. Mistä? Aamulehdestä. Niin, ja naapurin täti lyö sinusta. Niin. Ja viime viikollakin äiti hävisi vaan 2 kertaa, 5 kertaa tuli aamulehti ennen sinua. Ja potissa on 10, se tekee keskimäärin 200 markkaa kuussa. Ihan verotonta. Sä varmasti usein ihmettely, että millä ihmeen rahalla me yleensä syödään, mutta sillä me syödään. Älänpäs. Ei joo. Ja kuule, äiti laajentaa vielä totorengasta. Kaikki naapurit, kaikki talon naiset ne pääsee messiin. Joo, äiti painaa semmosia lipukkeita. Ja äiti laskee, että ensi kuussa vois tulot nousta 2 000 mikäli isillä kunto kestää. Kyllä, se on mielikuvitus nyt taas lentää. Äitillä lentää vielä paremmin. Ja sitten siihen totoon tulee vielä pikku lisävivahteita. Ai mitä? Esimerkiksi kauanko kestää ennen kuin saat ulko-oven auki. Veikkaaja merkitsee sarakkeeseen minuuttimäärän. 2 tuntia on päävoitto. Tosta ilmeestä tuli mieleen. Saa myös veikata, tuletko kotiin laulun kanssa vai ilman. Mikäli arvaa laulun, sitä tulee lisäpisteitä. Niinpä Rosvo Roope on 1 pistettä, kasarmin meessä suuri potti on 2 pistettä, halit tuli Tittun ja halit tuli Hallaa, se on 3 pistettä, ja Kullost Pehavalla 4 pistettä ja Finlandia 5 pistettä. Kullahan nyt on. Mitkä tuo isikäs? Älä sanoa, oletko sulla vielä paras asia kuulema? Ai mikä? No kato. Kun sä lähdet töihin, sä lähdet omalla autolla ja kun sä tulet, niin sä tulet taksilla, ymmärrät. Oikeastaan. No niin. Herää siis kysymys, missä on sinun auto? Varmasti. Varmasti. No niin. Sinähän pysyt mukanakin. No niin, kun olet tullut taksilla kotiin, niin talon naiset lähtee haravoimaan kaupunkia, eli etsimään sinua auta. Jos se löytyy toimiston edestä, siitä ei tule pisteitä. Mutta ravintolan edusta antaa 2 pistettä. Jos se löytyy jostakin näyteikkunasta, tulee 3 pistettä. Jos sinun auto seisoo talvisaikaan jäällä, harmaajan majakan edustalla tulee 4 pistettä. Tähän papiirin pohjoispuoli linjalla Kemijärvi Posio Rovaniemi antaa 5 pistettä. Mutta jos sinun auto löytyy kaatopaikalta, se on päävoitto. Kyrkka on ihan hirveesti. Niin että rupeepas vaan nukkumaan isuun, kun tuolla tarvitaan.